19. Saturday night. Summertime. Eli summertime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6 days. 11, 20, 21, 24. Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Eli 11. Hyvää huomenta vaan. Laskettiin vähän noita päiviä. Eli 11 päivää, niin kesä on ohi. Eli ajattelekaa kesä. Mitä mieltä te olette siitä, kun kesä olisi ohi 11 päivän päästä? Vai, ja sitten vain tulee heinäkuu. Vain heinäkuu tulee. Niin sanon nyt sitä heinäkuuta sitten, jos yrität, tarkoitan, että kesä, kun sanot kesäkuussa, niin se toimii. Mutta ei se silloin enää, että jos sä sanot heinäkuuta kesäksi, niin ei se toimi. Se on heinäkuu ja se on heinäkuu sillä. Näin. Ja vaikka näin. Monelle se on kesä, mutta meikäläiselle se on vaan heinäkuu. Sitä ei sanota kesäksi. Vaikka kesä on silti jäljellä, mutta sitä kesää ei mainita, vaan sanotaan, sitä nimitystä ei nyt mainita. Vaan se mainitaan, kesäkuussa voi mainita kesän nimen mukavasti, kun kuukaudessa sen kalenterikuukaudessa just sanotaan siitä, että nyt on kesä, ja kalenterissakin on se kesä. Mutta sitten niin yritän nyt siihen heinäkuuhun sulauttaa se nimi kesä, niin ei se toimi siinä kalenterin nimessä se kesä, ei siinä toimi, kun on heinäkuu, niin silloin on heinät ja kaikki kukkii ja tommosta, niin ei silloin ole mikään semmoinen, mutta ei siitä sen enempää.